Sillanpää. Runkosarjan viimeinen kotiottelu KuPSin vastaan lähenee. Mikä se on fiilis? No ihan hyvä, että hyvä vastus, että KuPS tulee huomenna vastaan ja lähdetään haastamaan tosiaan runkosarjan viimeinen peli. Että tiedetään, että ollaan niin sanotussa haastajasarjassa ja kaikki joukkueet on selvät, mutta lähdetään peli voittamaan kotikentällä ja totta kai tärkeistä asemista myös pelata. Niin tässä muutama vähän heikompi peli, niin varmaan tämä KuPS-pelikin toimii aika tärkeänä niin kuin pelinä sitten ajatellen sitä loppukautta. Joo, ja jos ajatellaan niin heikompi, niin varmaan enemmänkin tuloksellisesti. Tietenkin tuossa nyt SJK-peli ihan ok eka, mutta sittenkin taas punainen kortti ja peli muuttui ihan totaalisesti. Että on ollut vähän jonkun verran myös huono onne, mutta totta kai meidän pitää pystyä loppuun kohti taas vielä parantaa sitä peliä ja löytää se oma hyvä pelaaminen takaisin. Mitäs sitä huomesta pelistä odotellaan, kun se taistelee niistä kärkisijoista, mutta Kuopessa on suht tasainen peli silloin vähän alkukaudesta. Joo, kyllä me niin silloin heti alkukaudesta pystyttiin haastamaan KuPSia. Totta kai on laadukas joukkue, tosi paljon hyviä pelaajia ja heilläkin muutamia huonompia tuloksia tässä välillä, ettei heilläkään peli ole kulkenut niin hyvin mitä on. Et lähdetään totta kai kotikentällä, lähdetään aina voittamaan peliä ja lähdetään tekemään mahdollisimman hyvä suoritus. Sitten taas jokainen peli elää kumminkin omaa elämäänsä, niin se ei ne olla huomattiin, että kaikkea voi sattua. Mutta kyllä mä uskon, että me saadaan jälkeen hyvä nippu ja päästään tosissaan haastaa. Ja en mä näe mahdottomana voittaakaan pelit. Ei, mitä sä otat kotijoukkueelta? No, kotijoukkueelta on sitä, että me saataisiin löytää taas vähän sitä omaa peliään. Tietenkin siinä oli muutama tärkeä pelaaja pois viime pelistä, että he tulee takaisin, että aina kun pelaaja on pois, niin silloin varsinkin huomataan heidän tärkeys. Että monesti ajatellaan, että ei olisi niin tärkeää pelaa, mutta kyllä meillä oli esimerkiksi Teteä Jonttu, kun oli viime pelissä pois, niin kyllä se näkyy totta kai meidän pallollisessa pelissä heti, että he on isossa roolissa ja tulee olemaan huomennakin isossa roolissa. Tietenkin sitten taas puolustuspäästä, että Pikkarasi Jussi on pelikiellossa, niin se taas tuo omat niin joudutaan vähän muuttaa sitä miehitystä siellä, mutta kyllä siinä on niin pelaajat, jotka tulee pelaamaan, niin on valmiina pelaa huomenna ja toivottavasti onnistutaan hyvin.